Oma maa on osuuskunta, joka harjoittaa uudistavaa maataloutta Tuusulassa ja Helsingissä. Toimimme kumppanuusmaatalousmallin mukaisesti yhteisvoimin jäsentemme kanssa jakaen ruoantuotannon ilot ja haasteet. Toiminta perustuu paikallisiin olosuhteisiin sovellettuun permakulttuuriin, paikallisiin luonnonresursseihin ja ravinteiden kestävään kiertoon. Kun maa voi hyvin, se kantaa meille myös satoa. Muuttamalla perustarpeisiimme liittyviä järjestelmiä, kuten ruoantuotantoa, sen jakelua ja kulutusta, on mahdollista tehdä tilaa sosiaalisemmille, ekologisemmille ja terveellisemmille yhteisöille ja yhteiskunnalle. Toimintamme perustuu yhteistuotannolle. Osuuskunnan tuottajajäsenet työskentelevät tilalla, huolehtivat maasta ja eläimistä sekä valmistavat sadosta sesongin mukaisia ruokatuotteita. Ruokajäsenet puolestaan sitoutuvat tilaamaan satokassia aina satokaudeksi kerrallaan ja osallistuvat erilaisiin osuuskunnan aktiviteetteihin, tapahtumiin ja talkoisiin tilalla. Osuuskunnan toiminnalle ovat tärkeitä myös tahot, jotka tukevat toimintaa esimerkiksi taloudellisesti. Lanseeraamme nyt osuuskunnan ensimmäisen osakeannin ja kutsumme mukaan kaikkia, jotka haluavat tulla mukaan muutoksentekijöiden yhteisöön. Sijoittajaksi voi ryhtyä kuka tahansa, eli sijoittajien ei tarvitse olla osuuskunnan jäseniä. Oma maan osakepohjainen joukkorahoituskierros avautuu yleisölle 29. tammikuuta ja jatkuu aina helmikuun loppuun saakka. Yhden osakkeen hinta on 50 € ja yksittäiselle ostajalle ei ole määrätty osakkeiden määrän ylärajaa, joten jokainen voi ostaa osakkeita itselleen sopivalla summalla. Tavoitteena on kerätä 70 000 €. Osakeannissa kerätyt varat käytetään 4 kohteeseen, joista jokainen on elintärkeä toiminnan jatkon kannalta. Maa- ja puutarhataloudessa tarvittavat koneet, viljelykasvien määrän lisääminen, maaperän parantaminen ja ruoan jatkojalostuksen kehittäminen. Lisäksi lyhennämme aikaisempien vuosien investoinneista kertynyttä velkaa. Sijoittaminen omamaahan on ennen kaikkea sijoitus muutokseen, jota ajamme. Kyseessä on siis positiivinen sijoittaminen, halu tukea sellaisia hankkeita ja kokeiluja, jotka muuttavat maailmaa parempaan suuntaan. Sijoittamalla omamaahan sijoitat kestävän elämäntavan tukemiseen. Teet konkreettisen teon ympäristön, biodiversiteetin ja kestävän tulevaisuuden hyväksi. Sijoituksellasi tuet osuuskuntaa, jonka jäsenet pitävät huolta arvokkaasta maaperästä, eläimistä tilalla ja kehittävät kestävää elämäntapaa tukevaa yhteisöllistä toimintaa. Sijoittamalla omamaahan olet mukana luomassa esimerkkiä kestävästä ruoantuotannosta. Tavoitteemme on tarjota ympärivuotinen kumppanuusmaatalouteen perustuva ruoantuotannon malli, jonka avulla voit muuttaa ruoantuotannon kestäväksi missä tahansa. Sijoittamalla omamaahan tulet mukaan muutoksentekijöiden yhteisöön. Vaikka et voisikaan syystä tai toisesta tilata kauttamme ruokaa, voit syventää yhteyttäsi maahan, oppia lisää kestävästä maanviljelystä ja osallistua kaikkiin tapahtumiimme. Sijoittamalla omamaahan olet osa ratkaisua. Oma maa osoittaa, että yhteiskunnallinen toiminta ei ole vain pienimuotoista, merkityksetöntä ja riittämätöntä puuhastelua nykyisten monimutkaisten ilmastohaasteiden edessä. Omamaassa muutos parempaan ei ole utopia, vaan osa hyvää elämää. Tutustu omamaahan, sen toimintaan ja helmikuun lopussa päättyvään osakeantiin osoitteessa omamaa.fi/osakeanti. Maailma muuttuu, kun sitä muutetaan.